wanna be a Care Bear. Oh, it'll be so great when I'm a Care Bear. Well, I can hardly wait to be a Care Bear and do the things that Care Bears do. Oh, I wanna be a Care Bear like you. You do? I'd be like sunshine and make the sun shine. I have a heart like Lava-Lot. I'd be like Wish Bear and always be there. We'd be the luckiest bears in Care-a-Lot. I wanna be a Care Bear and fill the world with love. To be a Care Bear is what I'm dreaming of. We make a great pair. We stick together through and through like glue. I don't wanna be a cook or a fireman. Don't wanna play trombone in the marching band. I just wanna be a Care Bear like you. Just wanna be a Care Bear. Mitä tämä on? Vielä ei ole aika nousta. Hei, mitä täällä tapahtuu? Mitä tämä on? Kaikki järisee. Ihan kuin maanjäristys. Mutta emme ole maassa. Ehkä se on pilvijäristys. Aion ottaa selvää, mikä se on. Hajaannutaan. Meidän pitää selvittää, mikä sen aiheuttaa. Äänen on pakko tulla jostakin. Niin aina. Hui! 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 Auttakaa joku minua! Kiitos, tähtiystävät. Viettekö minut nyt ylös? Sinä siis aiheutit sen metelin. Kuka sinä olet? Olen pilvimato. Mikä sinä olet? Minä olen vain Halinalle Halimaasta. Minua on vain yksi, enkä tarvitse nimeä. Tarvitsen vain puraisun tästä herkullisesta pilvestä. Ei, älä tee niin. Olen pahoillani, kun joudut putoilemaan, mutta minun työni on syödä aukkoja pilviin, jotta aurinko pääsee paistamaan. Ethän haluaisi alhaalla maassa olevan synkkää. En toki, mutta... No, ainakin tämä mysteeri ratkesi. Mutta mitä voimme tehdä? Etsimme joka puolelta, mutta ei sitä metelöitsijä näkynyt. Etsintä päättyi. Tuolla ylhäällä on mato, joka syö pilviämme. Mattoa? Ihan niin, Ilonalle. Se on pilvimato. Pitää tehdä jotakin ennen kuin koko halisali romahtaa niskaamme. Missä se on, tosi sydän? Taidamme olla lähellä. Huomasin, että ollaan lähellä. Odota. Lopeta! Et saa tehdä noin! Noin, hei. Mitäs nyt? Lakkaa syömästä pilviä. En voi. Minulla on nälkä.
Olemme ystäviäsi ja haluaisimme sinutkin ystäväksemme. Tykkään ystävistä. Miltein yhtä paljon kuin pilvistä. Pitää tehdä jotain. Yritän uudelleen. Jos syöt kaikki pilvet, monet lapset tulevat onnettomiksi. Jättäisit ne rauhaan. Pilvimadolle ei voi puhua järkeä. Voisimme jakaa erään toisen osan taivasta kanssasi. Viihdyn täällä oikein hyvin. Pakko perääntyä, Halinalle. Tämä on pahin tilanne, johon olemme koskaan joutuneet. Koko halisali on hajoamassa. Halinalle, valmistautukaa pakenemaan halisalista. Pilvimato on tulossa. Herkullista. Olipa täpärällä. Katsokaa! Halima on vaarassa! Apua! Se tulee yhä lähemmäs. Pilvet hajoavat. Nyt minä lennän! Mitä täällä tapahtuu? Kaikki muut ovat lähteneet pois. Taisimme palata viime tengossa. Halinalle, nyt vaaditaan taitalentoa! Se oli aika täyssyinen lasku. Ainakin toteutit tämän Halinalle unelman. Ei kestä kiittää. Pelastit minut, aurinkoinen. Sitähän varten ystävät ovat. Pilvimato ei ole todellisuudessa paha. Hän tekee vain työtään. Meidän pitää pysäyttää hänet ennen kuin hän tuhoaa Halimaan. Ja tämähän on vain yksi ratkaisu. Valmistautukaa Hali-tuijotuksen. 3, 2, 1. Hali-tuijotusta! Mitä oikein teen? Tuhoan Halimaan popsimisellani. Minun pitää lopettaa näiden pilvien syöminen. Se onnistui! Pysäytimme pilvimadon. Hurraa! Katsokaa, mitä Halisalille on tapahtunut. Ei hätää, voimmehan korjata sen. No, mutta kuka? Mistä tuo nyyhkytys tulee? Tuolta! Pelkäsinkin näin käyvän. Jos ryhtyisimme jakamaan pilviämme. En halua syödä pilviänne. Tiedän tehneeni pahaa, mutta minun on nälkä. Olen niin surullinen. Miksi olet noin surullinen? Ellei minä söisi pilviä, taivas olisi pilvinen ja kukaan maassa ei pystyisi nauttimaan auringonpaisteesta. Meidän pitää viedä pilvimato takaisin kotiinsa. Tule, pilvimato, vielä vähän eteenpäin. Se onnistui! Luojan kiitos. Minua heikottaa niin, etten pystyisi enää liikkumaan senttiäkään. Ylös ja matkaan! Se ei nouse ylemmäs.
Se on tarpeeksi ylhäällä. Ollaan miltei perillä. Kestä vielä vähän, pilvimato! Nyt pääset matkaan. Tämä sateenkaarimäki vie sinut herkullisten pilvien luo. Eikä hetkeäkään liian aikaisin. Kiitos, Nallet. Ei kestä kiittää. Halinallethan auttavat aina. Näkemiin, Halinallet! Näkemiin, pilvimato, onnea matkaan! Mutta ikävämpi olisi lapsilla ollut aurinko.